Mitä muuta? Sähköiset tuotevitriinit, kauppakadut, blogikoneet, palvelurobotit. Miksi ei sitä voi rakentaa verkkoon sitä, että kysytään sieltä ja siellä jonkinlainen puhuva naama vastaa siitä, että minkälaista asiakaspalvelua. Ei tarvitse olla läsnä fyysisesti, kun voi kohdata sen asiakaspalvelun netissä. Koska ajan käsite muuttuu kaupassa 24/7. Brändit sanotaan, että ne kuolee tai nousee verkkokaupassa ja netissä tulevaisuudessa. Sitten mikä tulee Suomeenkin, niin on se, että puhelimien käyttöliittymien parantuessa se verkkokauppa on taskussa. Se on siinä puhelimessa. Se virtuaalinen maailma, mikä voidaan luottaa, niin se voidaan tehdä. Tällä hetkellä Oulussa tehdään tutkimusta, jossa mietitään sitä, että jos ostat vaikka imurin, saman tien kun on imurin ostanut, niin sulle tulee käyttöohjeet imurille kännykkään ja se seuraa, kuinka se kasataan ja laitetaan ja kuinka se toimii. Tänä päivänä se on jo mahdollista. Mutta mitä paremmaksi niiden puhelimien laatu menee, niin sitä helpompaa se on antaa asiakaspalveluja, käyttöopastusta ja toiminnallisuutta sen puhelimen kautta. Tänä päivänä sieltä löytyy kartat. Tulevaisuudessa me luetaan myös lehtiä ja kirjoja kännykästä, kenties, en tiedä. Mutta enemmänkin menee ainakin tähän asiakaspalveluun ja neuvonta- ja käyttöohjeisiin. Lisäksi se palvelu toimitusajassa ja lähetysten seurannassa. Minä veikkaan, että 2020, ellei aikaisemmin 50% verkkokaupoista on virtuaalisia. Mutta tässä välivaiheessa eletään niiden ostoskorillistojen ja muiden kautta. Mutta 2020 ne enemmän tai vähemmän perustuu 3D-teknologiaan. Mä toivon, että ne on sitten 2012 katsomassa, onko niin. Mutta mä toivon, että ne on tämmöisiä virtuaalisen vapaa-ajan viihdekeskuksia.